Designarkiston Monet muodot, 10-vuotisjuhlanäyttelyn näyttelyvideo, osa 3. Jokaisella muotoilijalla on tarina kerrottavanaan. Designarkiston Monet muodot näyttelyn tarkoituksena on avata ihmisille luovan työn taustoja ja tehdä muotoilijoiden työtä tunnetuksi. Näyttelyssä esillä olevien suunnittelutöiden yhteydessä kerrotaan niiden taustoista. Monet muodot näyttely on Designarkiston 10-vuotisjuhlanäyttely ja näyttelyä sekä sen virtualisointia on tukenut Taiteen edistämiskeskus. Mielipuolen päiväkirja, teatterijuliste vuodelta 1993. Suunnittelija Kari Piippo, tilaaja Mikkelin teatteri. Kari Piipon kertomana. Aloitin teatterijulisteiden suunnittelun vuonna 1973 Urho Keskisen ollessa Mikkelin teatterin johtajana. Kehitykseni kannalta Mikkelin teatterin julisteet olivat tärkeitä. Julisteiden koon piti olla A3 ja niissä sai olla 2 väriä. Nämä rajoitteet opettivat pelkistämistä. Alkuaikoina seurasin näytelmien harjoitusvaiheita, ymmärsin kuitenkin nopeasti, että julisteen kieli vaati aivan erilaisen lähestymistavan kuin näyttämö. Miten pelkistän parin tunnin esityksen viestiksi, jonka perustaso aukeaa muutamassa hetkessä. Vaikka teatterijuliste on taidetta, se on myös tapa myydä teatteria. 4. vuosisadan mittaisen yhteistyön tuloksena suunnittelin Mikkelin teatterille 10 julisteita, jotka menestyivät niin kotimaisissa kuin kansainvälisissäkin julistekilpailuissa. Ingmar Bergmanin Fanny ja Alexander elokuvan julistepari vuodelta 1983. Suunnittelija Erkki Ruuhinen. Erkki Ruuhisen kertomana. Vuonna 1983 minulla oli harvinainen tilaisuus suunnitella Ingmar Bergmanin Fanny ja Alexander elokuvan kaikki kansainväliseen esittelyyn tarkoitettu infoaineisto, logo, esitteet ja julisteet. Minulle tämä suunnittelutyö oli tärkeä haaste ja siksi paneuduin siihen huolella. Halusin elokuvan logon ja julisteen visualisoivan aikaa, jota elokuvassa elettiin. Juliste onkin kuin osa vanhaa 1900-luvun alun valokuva-albumia, siksi valitsin niihin Jugendtypografian ja julisteen kuvan teki Jorma Mattila vanhaan tapaan retusoimalla sen värilliseksi mustavalkovalokuvasta. Tämä originaaliaineisto, valokuva ja erikieliset logot luovutettiin kaikkiin maihin, joihin elokuvaa levitettiin ja niistä tehtiin 10 julisteversioita eri puolilla maailmaa. Sacra Familia-juliste vuodelta 2016, suunnittelija Pekka Loiri. Pekka Loirin kertomana julisteen suunnittelusta. Sacra Familia-julisteen idea syntyi, kun matkallani Boliviassa vuonna 2015 katselin teiden varsia reunustavia jättikokoisia paavin kuvia. Paavi oli juuri käynyt maassa ja siksi kuvia oli kaikissa mahdollisissa paikoissa. Olin ennen matkaani lukenut artikkelin, jossa leskeksi jäänyt nuori 7 lapsen isä kertoi vaimonsa menettämisestä. Nuori äiti oli menehtynyt synnyttäessään perheen 8. lasta. Myös syntymätön pienokainen kuoli synnytyksessä. Artikkelissa isä kertoo syvästä uskostaan ja kiitollisuudestaan. Jälki Libyan hiekassa. Libyan johtaja Muammar Gaddafin pilamuotokuva vuodelta 2011. Suunnittelija Erkki Kangas. Erkki Kangas kertoo pilamuotokuviensa suunnitteluprosessista. Aloitin pilamuotokuvien tekemisen 1970-luvun alussa. Idea niihin tuli erästä Time-lehden jutusta, jonka kuvituksena oli Kiinan puhemies Maon kuva. Se muodostui muutamasta 100 kyräilevästä kiinalaisesta ja päätin kokeilla, riittääkö pinna vastaavien kuvien tekemiseen. Aluksi piirsin ne tussilla käsin, mutta nykyään tietokoneella Illustrator-ohjelmalla. Vaikka käytän tietokonetta lopullisen kuvan tekoon, aikaa sen tekoon vierähtää useimmiten kuukausia. Kohdehenkilöinä ovat olleet julkisuuden henkilöt, mutta olen tehnyt niitä myös lähisukulaisille heidän merkkipäivinään ja tilauksesta muillekin. Perehdyn henkilön taustoihin ja tekemisiin ja sitä kautta löydän kuvista käytettävän pienen elementin. Libyan johtaja Muammar Gaddafin kuva muodostuu rynnäkkökivääri Kalasnikovin luotien hylsyistä. Piirrosvuonna Gaddafi surmattiin väkivaltaisesti Libyan sisällissodassa ja se tapahtuma oli osa arabikevättä. Karu, muurahainen satuhahmo vuodelta 1979, kuvittaja Auvo Taivalvuo.
Auvo Taivalvuon luoma satuhahmo, erilainen muurahaistyttö Karu, seikkaili samanimisessä TV-sarjassa, jota esitettiin TV1 lastenohjelmissa ensimmäisen kerran 1980-luvun alussa. 10-osaisessa piirrossarjassa reipas ja utelias Karu lähtee tutustumaan ympäröivään maailmaan, joka ei valitettavasti ole vain kaunis ja ystävällinen paikka. Sarjan tarinan on kirjoittanut Kristiina Taivalvuo ja piirroskuvitus on Auvo Taivalvuon käsialaa. Taivalvuon taitavissa kuvituksissa tausta jää usein epätarkaksi, mikä synnyttää kolmiulotteista vaikutelmaa. A-lehtien kutsujulisteet, klarinetisti vuodelta 1986 ja ystävät vuodelta 1987, suunnittelija Pentti Pilve, tilaaja A-lehdet Oy. Pentti Pilve kertoo A-lehtien kutsujulisteista. A-lehdet kutsui 1980-luvulla ilmoitusmyynnin asiakkaitaan musiikillisiin kulttuuri-illan viettoihin. Tilaisuuksien kutsut eivät olleet tavallisia taskuun taittuvia kortteja, vaan julisteita, joita hyvin monet vastaanottajat kehystivät seinilleen. Näin kutsut rakensivat lehtitaloon myönteistä mielikuvaa vielä pitkään itse tapahtumien jälkeen. Näistä julisteista tuli myös haluttuja keräilykohteita, sillä niiden painosmäärät olivat hyvin rajallisia. Kokonaisvaltainen yhteistyöni A-lehtien kanssa kantoi 30 vuotta. Marimekon vuosikertomukset ja tuoteesitteet vuodesta 1976 vuoteen 1982. Suunnittelija Esa Ojala. Esa Ojala kertoo näin suunnittelutyöstään Marimekolla. Työskentelin graafisena suunnittelijana Marimekolla vuodesta 1976 vuoteen 1982. Tuolloin sain paneutua ensimmäisiä kertoja vuosikertomusten ja esitteiden visuaaliseen suunnitteluun ja löysin suunnittelijana oman käsialani. Varhaiset työvuodet Marimekossa ovatkin jättäneet ikuisen piirron suunnittelutyyliini. Vuosikertomusten ja esitteiden suunnittelu kuului Marimekon omaleimaisen yritysilmeen vaalimiseen ja sen jatkuvaan kehittämiseen. Erilaisia tuote- ja yritysesitteitä suunniteltiin silloin Marimekossa erittäin paljon. Esitteissä oli aina paljon kuvia, ja kuvaussuunnittelu ja kuvaukset hoidettiin aina hyvin huolellisesti. Esitteitä oli jatkuvasti työn alla, ja oikeastaan esitesuunnittelu oli päätehtävänäni noina kiireisinä vuosina.